Moikka, mun nimi on Sauli Tiitta. Tervetuloa seuraamaan yleisen sarjan Shakin SM-kilpailujen 7. kierroksen pelejä. Ja kärkipelinä nyt on peli Toivo Keinänen vastaan Joose Norri. Toivollahan oli tässä kaksi edellistä kierrosta mustilla. Eli nyt olisi tavallaan odotettu, että Toivo vetää aika hyvää peliä ja yrittää kukistaa moninkertaista Suomen mestaria Joose Norria. Toivollahan on yleisen sarjan Suomen mestaruuksia tässä pitkässä sakissa vielä toistaiseksi 0 kappaletta, mutta viime vuonna tuli hienosti hopeaa. Ja peli lähti tästä liikkeelle D4 ja Toivo sitäkin pelailee. C4kin oli tullut joskus. Ja Joose pelasi ratsu F6 ja Toivo pelasi C4. Ja nyt, kun tuli C5, niin nyt Toivo ei lähtenyt siihen tavallaan siihen parhaimpaan siirtoon, joka tavallaan on pelata D5, jonka jälkeen tässä on erilaisia vaihtoehtoja. Musta voi pelata halutessaan E6, voi pelata B5 ja voi sitten pelata D6kin ja vissiin voi pelata myös G6kin ehkä. Niin tässä on paljon kaikenlaisia sotilaan siirtoja. Tuskin musta pelaa mitään muuta kuin sotilasta tässä asemassa. Se olisi aika omituista. Mutta Toivo pelasikin siirron ratsu F3, eli tämmöistä vähän rauhallisempaa. Ja siihen tuli lyönti, ratsu lyö, ja nyt tuli siirto E6. Nyt tässä voisi tulla kaikenlaisia vaihtoehtoja, mutta yhtä kaikki, esimerkiksi ratsu C3 näyttäisi aika luonnolliselta. Mutta tuli tämmöinen siirto kuin G3. Toivohan tykkää tästä G-sotilan siirtämisestä avauksessa usein, mutta ei kahta ruutua eteenpäin kuitenkaan. Jotkut muut tykkäävät pelata sitä kahta ruutua eteenpäin. No, eli tässä on tietysti ideana sivustolle lähetti ja tuoda se uhka, että näitä keskustaruutuja. Tässä olisi ehkä voinut jopa harkita siitä D5, mutta siitä mä en osaa sanoa mitä. Se nyt on joku siirto. Tuli Dame C7. Aika mielenkiintoinen siirto sinänsä, koska se jotenkin näyttää vähän jännältä. Täällä olisi esimerkiksi tämä mahdollisuus heti lähteä sitä uhkailemaan, mutta jos sitä lähtee uhkailemaan, niin musta käy anastaa täältä sotilaan. Ja nyt tässä tämä peli voi olla mustalle hieman parempaa, vaikkakin valkeilla on jotain korvausta sitä sotilasta, mutta ei nyt tarpeeksi kuitenkaan. Musta on vaan tämmösen hauska Davide Vitosen tässä. Ratso ei saa lyödä. Koska täällä on kiinnitys. No, sitten. Olisi tää jo mustalle hyvä, että ei tätä kannata pelata valkea. Mutta olisi se mukava, jos toi olisi onnistunut. No, valkea pääsi vaan B3 ja suojaa ton sotilaan. Musta teki shakin. Ja shakkihan piti jäädä estää. Se on tärkeä. Lähetin tuli C5, uhkaa ratsua ja valkea suojassa. Tässä nyt valkea ehkä vähän liikaa pelannut näillä sotilailla ja tämä ei tässä ole kyllä mitään etu oikein jäänyt valkeelle. Tämä on ihan miellyttävä asema mustalle. Ja musta päätti nyt sitten, kun valkea on pelannut tämmöisiä sotilassiirtoja, vähän liikaakin ehkä, niin musta ajattelin, että nyt hyökätään keskustassa. Ja nyt olisi ehkä pitänyt lyödä sinne sotilaalla. Musta ehkä lyö siellä takaisin sotilaalle. Tämä on silleen mustalle miellyttävää, että kuitenkin tuo sotilaalyönti avataan diagonaali tälle lähetille, niin saa kivasti nappalla peliin. Mutta siitä huolimatta, niin tällainen näin ja aika tasaisin pelejä tässä. Tämä on tämmöinen heikkous D5, mutta mustalla on hyvä upseeripeli. No, sitten mä alkeen pelas tämmösen ratsu B5, joka on pikkasen riskialtis siitä kuitenkin. Ja koska nyt jos musta haluaa, se voi lähteä sitä muun muassa lyömään tänne, C4. Ja nyt sitten musta valkeinen itse asiassa kannattaa syödä sitä takaisin. Se on ehkä hieman yllättävää. Kyllä se ehkä olisi kuitenkin lyönyt. Mutta tässä on tämmönen, että tää on pikkasen hassa toi C4 tuolla ja näin, niin heikkous siellä. Niin. Tässä on ihan mustalla varmaan vähän parempi peli. No, sen sijaan tuli tommonen ratsu C6, joka antoi mahdollisuuden valkeille käydä lyömässä tuolla
E5:ssä tai D5:ssä, mutta se oli toisaalta just mitä ei ehkä haluttu pelata, koska avataan tuo lähetille diagonaali, niin valke yrittää tämmöisellä tornituksella pärjäällä. Nyt tässä koko ajan monissa muiden, missä voisi palata tämä A6, mutta sitä nyt ihan heti ainakaan tuu. No, valke tosiaan linnotti. Sitten, niin tässä on ihan mielenkiintoinen muina. Jos lyö tänne C4 nyt, niin koneen mukaan valke tekee parhaiteessa pelaavaa daami C2. Ja aikaa syödä kuningattarella tuon sotilaan. Ja jos musta lähtee sen anastamaan, niin sitten valkoinen saa täältä C4. Katsotaan, tulee ehkä linnoitus. Ja nyt alkaa olla valkealla peliä tämän jälkeen niin sanottua korvausta. Eli siitä hyvästä, että on sotilas vähemmän, niin on parempi upseeripeli usein tai parempi keskustahallinta tai näin. Ja tässä näkyy näin nuolien kautta, mitä kaikkea valkealla on. Ja tämä on aika tasa-asema. Eli tässä on niin sanottua korvausta sotilasta. Mustalla on pikkasen nämä paitsiossa nämä nappulat ja valkealla sen sijaan ei ole paitsiossa nämä nappulat. Niin voitaisiin itse asiassa katsoa, jos tulee tämä lähettiin D7, niin mitä sitten voisi tulla. Tulee ratsu tänne, tuolla on toi D6, sitten on toi lyönti B6 ehkäpä. Ja tässä on sitten tiukkaa peliä. Lähettiin ehkä väistää ja valkea voi tulla tänne pois täältä diagonaalilta tai tuota C-linjalta siis. Peli jatkuu mielenkiintoisena. No, musta tornitti ja lyönti D5. Ja nyt kuitenkin tässä muunnelmassa niin kuitenkin valkoinen antoi mustalle mahdollisuuden pelata tällä heti G4. Ja nyt tässä on valkealla vähän huonoja, tai siis daamin siitovaihtoehtoja on, mutta ne on vähän kaikki vähän kehnoja. Koska jos me nyt tullaan vaikka tuonne, sanotaan nyt vaikka C1, niin torni tulee kivasti C-linjalle ja jos ratsu lyö ratsu, niin lyödään se tornilla takaisin. Tässä muunnelmassa, niin tässä kuitenkin sitten se C-linja tässä näin, ja daami on siellä samalla linjalla, niin ei ehkä ole ihan mitä valke etsii. Valke päätti sen takia vähän vaihtaa aseman luonnetta, löi C6 ja siellä oli tuo daami uhkaus, ja sen takia se pystyi pelaamaan. Ja nyt pelasi C-linjalle, niin nyt ei pääse musta tällä tornilla niin hyvin tältä C-linjalta pelaamaan. No, ratsu tuli E4. On ihan hyvä siirto. Ja alkeen ehkä olisi voinut pakittaa jopa tuonne B2, mutta se päätti lähteä tuohon D4. Tässä on kyllä mielenkiintoinen muodossa, että tulee B2. Musta voi löytää F2. Wow! Amazing! Ja ideoita tässä on. Ei kuitenkaan muille jakaa, mutta ideana on muun muassa se, että tässä syö kuninkaan. D4 tulee erittäin vahvasti. Tässä on ideoita aika mukavia, jos sekin lyödään. Sitten tulee kaunis torni lyö D4. Ja nyt tää valkea kuningas on ihan surkeasti. Ja täältä tulee paha ätäkki. Mutta jos syö sen tornilla, niin sitten on helppo nähdä, että sitten tulee tää lähettilä E3. Ja sitten mustalla tämmöisessä jatkossa niin on todella vahvaa hyvää peliä korvauksena. Ehkä pieni etu mustalle, mutta ei ehkä sen enempää. No, tuli tähän lähetti D4 varmaan näistä syistä johtuen. Ja nyt musta vaihtaa ja valkea lyö sen sitten yllättäessä sotilaan. No ei sitä millään valko voi lyö. Joo. No nyt sitten tässä olisi ollut jänniä muunnelmia. Dami B4. Tullaan tänne D4 uhkaan ja samalla ottaa näitä ratsuruutuja pois. Tää ratsu ei oikein pääse nyt oikein liikkuu ruutuun, jos ehkä haluaisi liikkua. Mut sitten Dami B2. Ja muun muassa yritetään ajaa daamiketjusta jossain välissä pois. Lähetti F5 ja sitten E-linjalle tulee. Tässä on valkeilla vähän tää nappulakoordinaatio, tämmönen kiva pikku kasa täällä. Niin sitten jos tulee, nyt täällä on tällaisia ihan huikeet muunnelmia, niin jos tulee tänne, niin tullaankin täältä sitten E-linjaa pitkin sisään ja ja sitten jos taas kukulla lyö, niin sitten siellä on jopa tommonen kiva pikku shakimatti. Mutta A3 on siis parempi. Ja sitten daami lähtee karkuun. Ja tässä on niinku asema suht tasa.
tässä mun elämässä. Tässä oli näitä kivoja kuvioita. Tämä Dame F6 on ihan hyvä siitä. Ja sitten tässä nyt Valke päättää näennäisesti antaa tuon sotilaan täysin suorapautumisratsusin 3, eli Indiana, että me sitten tullaan lyömään toi C6 tässä vaiheessa. Ja asema yllättää tasaista. No, tuli ratsu E2. Ratsu lähti hyökkäämään ja sitten daami pysyi täällä A-linjalla. Ja tässä on musta ihan törkeä hyvä asema oikeesti. Ja tää oli kyllä aika vaarallista mennä tähän. Eli tässä oli musta pelas hyvin tää ratsu G5 ja ratsu E6, niin ne oli tosi hyviä. Nyt on mustalla hirveä korvaus tästä sotilaasta. Ja ja nyt tuli tämmönen daami ja viisi. Nyt tässä olisi mustalla oli ihan tämmönen, melkein voisi sanoa voitto jatko. Korvella D4 ja sitten koneet nyt tykkää tällaisesta vähiten huono voisi olla tällainen. Tämähän oli Valkea varmaan idea sen takia, että tänne A5 tuli. Mutta se on vaan se huono puoli, että tämä voittaa. Ylikuormitus. Daamilla oli liikaa tehtäviä, se yritti suojata lähettiin. Sitten yrittää suojata myöskin ratsua, mutta se ei oikein kykene siihen. Voi voi. Ja sitten mustalla on ihan törkeä hyvä asema tässä. Tää oli siis Valkeen varmaan paras jatko tää lähettelyä D5. Niin pahalta näyttää sitä jälkeen. Siis tuntuu ratsulyä D4. No, siis tähän vaiheessa jos on pannut tosi hyvä shakki ja nyt tulee ehkä ensimmäinen semmonen lipsahdus. Eli daami lyö D4. Ja tää on kai jos ajattelet, että tässä olisi niin vielä jotenkin monia hyviä monia tässäkin on, että tämä D2 on ongelmissa ja sitä on vaikea suojata, mutta se voi onneksi liikkua. Ja daami tuli takaisin ja tässä selkeästi huomaa, mun mielestä ainakin erona se, että nyt tässä tämä Valkeen ratsu pääsee paljon aktiivisempaan rooliin ja nyt se pitäisi lyödä vissiin pois ja ottaa tuo yksi sotilas sieltä takaisin. Niin sitten on mustalla selvää etua tässä edelleen. Musta lähtee kikkailemaan ja se on usein vähän vaarallista semmoinen kikkailu. Tässä oli tavallaan musta ajatuksena oli, että pääsis tekemään tästä tämmösen kivan pikku matin täältä näin F2, mutta se ei nyt ihan onnistu. Mutta joo, tässä olisi ehkä kuulemma tämmönen todella vaikeasti. Mun mielestä ainakin löydät tässä torni AC1 olisi ollut parempi tässä Valkeelle, mutta tuli tää torni FC1 ja koska tämän jälkeen niin ei Valkeen halunnut tornia kuitenkaan vaihtaa, vaan tulee torni E1 ja takaisin. Ja nyt olisi voinut pelata sitten siirro H6 ja ottaa tuolta toi ratsu pois. Ja sen jälkeen tässä on mustalla aivan loistava vapaa sotilas ja mustalla iso paha, ei susi vaan etu. Joo. Tuli lähetti A6, joka ei ole hyvä siitä. Tässä on kyllä tietysti tällaista pientä ansan poikasta, että jospa täältä tulisi tällainen siitä vaihtoehto, mutta mä veikkaan, että toivoi ihan vakavasti tulla miettiä. No, tavitsi. Ratsu tuli H3, olisi voinut myös mennä F3, mutta joka olisi voinut ehkä jopa parempi. No, nyt edelleen musta sitten saihetui. Nyt se tuli sinne D4. Tämä on aika jännä, kun tässä turnauksessa on paljon sellaisia pelejä, että ne oikeat ideat tulee, mutta ne tulee niin kuin, vähän niin kuin myöhässä. Tosin niin kai se sakissa on, että ne toistaa ne ideat, toistuu vähän sen. Mutta nyt tää onkin yllättäen aika tasasta. Ja nyt se suuri iso etu on niin kuin kadonnut. Ja nyt musta teki henkireä, joka on ihan viisasta. Ja tuli daami E4. Ja musta sitten päätti lähteä tuosta tornilla vähän pois. Pois. B2 ei ehkä ihan tarkin, mutta ymmärrän kyllä, että haluaa yrittää tuota kakkosrivin vallottaa muun muassa. Ja jotenkin näennäisesti tässä on vieläkin mustalla aika hyvä tämä ote, mutta tämä syömähammas, tämä D-vapaasotilassakin, kun on kadonnut, niin tämä on vaikea sitten voittaa ihan no tosta vaan, eikä siis voitakaan tosta vaan. Ratsu D4 olisi ollut hyvä vieläkin. Ja Valkeen pitäisi lähteä vaihtamaan kuningattaria. Vaihtaakin ne tämän jälkeen, niin ollaan aika tasaisessa loppupelissä. Mutta nyt alkaa musta ote hiipua isosti.
ei tuo A7 nyt voinut olla kovin tärkeä sotilas, mutta tässä on se ongelma, että se poistuu täältä kasiriviltä. Ja nyt on valkeilla mahdollisuus saada etua. Tässä olisi jopa ollut ehkä parempi tehdä ensin tämä sakki ja sen jälkeen palata torni AD1, niin ei ehkä kuitenkaan C1, torni AD1, niin tässä olisi ollut valkeilla ideot tulla tuonne alariville ja sieltä sitten, niin kuin pelissäkin. Mutta pelissä kun tuli ensin tämä torni AD1, eli tuli siis tämä siitä ensin, niin tässä musta olisi voinut sitten tulla vaikka tuohon E-linjalla vaikka tornillansa tai damillansa tai jotenkin. Niin itse asiassa olisi voinut mennä jopa alariville se tornilla. Ja... Oh, tämä ei olekaan hyvä. Oh. Tämä on profylaktinen tämmöinen kukku H7, mennä etukäteen pois sieltä. Sitten tässä olisi ollut ihan mahiksi pärjäällä, koska nyt me voidaan aina tulla täältä vaihdettaa näitä nappuloita. Mutta tämäkin alkaa olla ihan hyvä valkeana. Mutta tämä tornille A2 oli iso virhe. Tuli daamisakki. Ja nyt sitten tuli torni tänne D8. Ja nyt uhkaa tätä Matti. Tai ei se ihan Matti ole, mutta melkein Matti. Tässä on muun muassa tällainen, siis paras siitä mustalle on ratsulyö G3, joka tuli pelissä. Eli me otetaan toi D4-ruutu tuosta haltuun. D4-ruutu haltuun, jos lähti tulee sitten sakkaan. Mutta sitten tässä voittaa muun muassa tällä H5. Ja peli päättyy. Markia voitti. Onneksi olkoon toivolla. Toivo jatkaa kilpailun johdossa SM-kilpailussa. No niin, sitten mennään nystiköykkään. Ja katsotaan, jos mä sen löydän tuolta, noin, ja se lähti täältä, ei mitenkään yllättäen, niin ranskalaisella liikkeellä. Ranskalainen on ollut ehkä tässä kisassa eniten pelattu avaus. Ja nyt tässä musta pelasi ratsuja 7, ja tää on siis todella, tää on niin sanottu binaverivissin muunnelma ja päämuunnelmia. Ja usein tämä G7 kaadaan hakee, ihan vaan näytän vähän minkä tyyppistä peliä tästä voi tulla. Ja sitten ollaan tämmöisessä sekavuuksessa, jossa sitten valkeilla on sen jälkeen vaihtoehtoja, vihreällä nuolella osoittavia vaihtoehtoja, tori B1, lähti D2, ratsu E2, G3 ja H4 muun muassa, eniten pelattuja siirtoja, mutta ei siinä järjestyksessä kuitenkaan. Mutta nyt Sampsa kokeili, en tiedä onko siis pelaa aikaisemmin, mutta harvinaisempaa lähetti D3. Ja näin. Ja daami tuli A5. Ja nyt tässä ideana on valkee uhraa ton C3, jos mustakaan hakee. Ja valkee viisaasti väisti B1, ettei tuo tipu tuon lyönnin jälkeen, niin ei tipu tornihaarukalla. Ja tässä on siis, tässä on vissiin pelattu aikaisemmin ratsu G6. Ja sitten lyödään toi ja sitten valkee tornittaa ja aika tasaisin pelejä. Mutta nyt musta teki vähän niinku uutuuden. Ja tässä on nyt noin ratsut vähän jännästi tuossa E7 ja D7 ja ei ehkä aina niin parhaiten. No nyt valkee päätti käytä anastaa sotilaan. Ja nyt tippuisi taas toisaalta E5. Tämmöistä vaihtokauppaa. Ja nyt tää näyttää jotenkin sille hassulta, koska valkee toi kuninkaan tornitus näyttää hieman epätodennäköiseltä, ja niin se onkin. Valkee pääsi kukku F1 ja tornitti sitä kautta, mutta toisaalta nyt tässä asemassa tämä torni ei nyt välttämättä niin huonosti ole, koska valkeen luonnollinen idea on jossain välissä pelata tätä sotilasta eteenpäin, ja silloinhan tämä torni on hyvin tässä H-linjalla, toisaalta tämä toinen torni on hyvin B-linjalla, ja tässä on nyt mustalla yksi sotilas enemmän, mutta valkeella on aika hyvin paremmin nämä upseerit kuin mustalla, niin mustalla taas vähän tälleen huonosti, niin tää on aika tasa-asema. No niin, tuli lähetti D7, musta kehittää upseeria. Ja nyt jos ei sitä B7 syödä, niin sitten sitä se suojataan. Ja tässä tuli sitten huono siitä mustalta, mutta valkee kauniisti se kumos. Olisi pitänyt varmaan pelata jotain tällaista. Dame F6 tulee siis suojaa E7. Sittenkin niin valkee pelaamalla H4, niin voi saada kyllä etua tässä. Eli
jos ollaan jälkiviisaita, niin tässä ehkä tuo lähti D7 oli vähän huono ehkä. Olisi ehkä pitänyt vaan lähteä daamilla C7 ja suojelemaan näitä ruutuja ja sitten pelata. Ja tässä tietysti musta on vähän huolissa tästä host-tilasta, että mitä tämä pitäisi toi eteneminen estää, mutta tällaisia ja molemminpuolisia mahdollisuuksia. Tuli lähti D7 tosiaan, niin musta oli tähän pistänyt luottonsa tähän lähti C6. Mutta nyt valkea pelaa kauniisti. Lyö tuolta ratsun pois tornilla shakilla ja tekee lähettisakin perään. Ja nyt tää tummat ruudut on täällä tosi heikkoja ja valkea pääsee sisään. Ja nyt tää on vähän huono homma, kun tuota ei oikein voi palata ton takia. Ja sit se kuningas on pakko lähteä tänne F6. Ja sieltä taas sitten tulee hyvä shakki. Ja nyt se on pakko laittaa torni väliin. Eli ei tämä oikeastaan ollut edes mikään uhraus. Se siinä on ehkä miellyttävintä valkeen kannalta, että se ei edes uhraudu mitään. Tää aletaan huono kunkku ja nyt tulee tää pelin käännekohta. Valkea on pelannut tähän asti tosi hyvä shakkiin. Ja nyt oikeastaan yhteen siirtoon tää peli niin ratkeet valkoinen ei voita. Koska tässä valkea olisi voinut pelata, tehdä jopa henkireijän jossakin määrin. Pelata siirro H4 ja ideana on yksinkertaisesti pelata H5. Ja jos tässä tuli se sama siirto kuin pelijatkossa, kun tuli daami H5, pelijatkossa ihan kohta hetken kuluttua, niin nyt valkea onkin voittamassa tätä. Ja jos tulee näin, niin sitten tulee daami C7 ja meillä on tämmönen tavallaan haarukka, mutta kyllähän musta näyttää sillä haarukasta pärjäävän, kun pelaa lähetti B5-shaki. Mutta ongelmana nyt toi, kuitenkin toi shakkiruutu tuolla, jopa lähetillä itse asiassa on jossakin muodossa, missä voi tulla. Niin se on se yksi ongelma, mutta sitten jos se estetään, niin nyt sitten aika kauniisti on hyvä periaate shakissa. Että jos saa kaikki upseerit hyökkäykseen, niin se on usein todella vaarallinen hyökkäys. Muistan yhden pelin, edellisen kerroksen Norjaa vastaan, jolla vastaan hävisin, niin yksi aikaisempi häviö mulla oli sellainen, että mä katsoin, että se uhras upseeri sai siitä kaksi sotilasta, tai uhras lähetin ja sai kaksi sotilasta, mutta sitten mä en huomannut, että se sai juuri lähetin H3 kautta hyvin peliin, ja sitten se pääsi painostaa siinä pelissä E6, ja se sai tavallaan kaikki upseerit siinä hyökkäykseen. Ja tässä on sama juttu, että lähetti on hyvin hyökkäyksessä, daami on hyvin hyökkäyksessä ja torni, niin yleensä silloin, jos saa kaikki upseerit mukaan hyökkäykseen, niin silloin se on tosi vaarallinen. Ja nyt valkoinen on voittamassa tämän torni F3 takia. Ja tämä olisi ollut sellainen tosi hyvä siitä tämä H4. Mutta sen sijaan tuli tämän H4 sijaan, niin tuli sitten daami H7. Ja tämä on huomattavasti huonompi. Ja tässä ehkä yksi ikävimmistä puolista on se, että daamilla ei enää ole mahdollisuus tulla shakkaa tästä F4. Tämä F4 shakki oli tässä tärkeä osa valkeen etua. No, tuli torni F8. Ja sitten tänne voisi lyödä tänne A7, ihan pelikelpoinen siirto sinänsä. Mutta jos tulee D3 ja uhataan A1 shakkia, niin tämä ei ole enää kivaa. Ja nyt uhkaa tosiaan, se on vähän niin kuin Matti-uhkaus, että nyt ei H4 pitää pelata, mutta jos H4 pelaa, niin tässä saa olla sitten jo aika luottavainen valkeilla, jos haluaa pelata tällaista. Mutta tietokoneessa sanoo edelleenkin, että kuuluisa tasa-asema komennan. Koska syystä tai toisesta musta kannattaa tehdä ikuinen shakki. Tämä olisi nyt tasapeli. No, anyways. Tuli H4. Ja nyt mustalla on mahdollisuus poistaa toi valkean kuningatar tuolta noin. Ja en tiedä, jos oli alunpitäen vähän katsonut vähän väärin ehkä valkea. Että sitten mä vaan syödään täältä sotilas. Ongelmana tässä on se, että tää vaan häviää. No ei se varmaan nyt ollut etukäteen tätä laskenut, että pelataan näin, mutta kuitenkin tämä nyt vaan häviää. Eli nyt on tämän mustan hyvän daamihovissiirron jälkeen valkeilla pakko vaihtaa daami. Ja nyt mennään tätä peliä nopeammin, koska tässä oli tämmönen upea spectacular ansa. Mutta mutta nyt se vaan vähän niinku heikokko toi, tai niin nyt menee eri välissä lähettä loppupeliin, sotilaat tasan. Se on yleensä välitön tasapeli, ja myös nyttenkin. Vaikka mustalla on hyvät keskustassotilaat, niin ei musta voi tässä edistyä millään. Niin sitten tässä pelailla vähän aikaa. Näin kivasti. Ja sitten kun
todettiin, että ei tässä voi kumminkaan edistyä, niin tasapelistä sovittiin. Sams on itse asiassa ihan törkeä hyvää shakkiin. Se on todella harmittavaa, että kun hyvä pela, hyvin pelattu peli, niin yhdellä tämmöisellä huolimattomalla siirrolla, niin sitten menee voittosivu suun. No, Sipilä Lahdella. Ja tässä on etukäteen tietenkin siis selvää, että Sipilähän on ennakkosuosikki ja on vielä valkoiset värit ja näin, mutta Henri on osoittanut jo tässä turnauksessa, että hän pystyy pärjäämään kovia vastaan ja pystyy jopa, vaikka vastustaja pelaa 1-G4, siltikin voi pärjätä ja saada tasapeli. Se oli aika hyvin. No vits. Mutta Vilkaa vastaan tuli tämmönen ranskalainen ja yllättäen siis, no ei. Tämä on kyllä semmoinen varsinainen, voisi järjestää semmoisen oman Suomen mestaruuskilpailun ranskalaispelaajille. Ja se olisi melkein sama kisa kuin mitä täälläkin on pelattu, koska niin paljon on tullut ranskalaista. Ja tässä näitä avaussiitoja tehdään. Ja nyt tässä näin, siis yleisimpi on lyödä sitten daamilla. Mutta tässä sitten Henri vähän poikkesi. Ja tällainenkin on kiva pikku juttu. Yritetään saada syömään tuonne näitä. Jospa sä seisit tuota sotilaan tuolla daamilla, mutta sitten siinä on semmoinen pieni ongelma, että tämä daami kohta, ennen kuin tuo ratso on lähtenyt tekemään pienen kamisakin, niin sitten tuo daami lyö tuon daamin pois. Toivottavasti kaikki kuulijat tietää tämän kuvion, mutta jos ei, niin opit jotain uutta. Se on hienoa. Mutta tämmöinen asema on ja tämä on aika tasasta. Tässä musta alueessa tulla täältä hyökkäämään, mutta sitten jos sä sen pelaa, niin sitten voi tulla jopa B4. Et sitä ei ehkä kannata pelata sitä liian aikaisesta aavetta, mutta tasaisia asemia. Mutta musta tosiaan löytyy tuolla ratsolla. Ja niitä olisi kivoja pikku haarukoita, mutta tietenkin daamilla A3 shakki auttaa siihen huomattavasti. Tuli daami E3 ja daami lähti pois tuolta A5 ja sitten vähän vaihdellaan nappulaa. Sen voisi olla daamillakin, mutta lyötiin tornilla. Ja no nyt sitten valtio lähtee tähän hirmuiseen hyökkäyksiin. Ja nyt mustara tekee ehkä pelin isoimman yksittäisen virheen. Koska hän pelasi F5. Tässä pitäisi vaan pitää mieli kylmänä ja antaa sen tulla tuonne houkuuteen, jos sen haluaa. Ja pelata sitten G6. Ja peli on hyvin tasaista. Mutta nyt tuli siitä F5. Ja tämä on iso virhe. Ja ihan opettavaisella tavalla, niin valkea olisi voinut nyt kumota sen. Ja no se lyöntikin oli ihan hyvä. Valkealle ohesta lyö, niin valkealla on sitten paljon hyökkäistä. Mutta mä jotenkin tykkään tästä siirrosta vielä enemmän. Täällä on ilmainen sotilas syötävänä. Sitä ei kannata syödä pois. Mä pelataan vaikka torni C8. Ja valkea sitten pakittelee ja kivasti tiena syön sotilaan. Ei huono. Mutta miksei sitä sitten lyödä takaisin? Sehän on kaikkia meitä kiinnostava kysymys. Ja sieltä tulee ratsulle D5 sukkaa kuningatarta. Ja sitten tässä on se ongelma, että se daami pitäisi nyt yrittää suojata tuota ratsua. Muuten tuo daami syö sen pois sen ratsun. Ja se ei ole ihan helppoa sitä suojata. Että jos se tulisi niinku tänne, en suosittele, tulee tämmönen sarjassamme ruokalusiirto, eli haarukka. Ja sitten taas jos se menee tuonne A5 suojelemaan, niin sitten me voidaan pelata toi ehkä hieman ruma B4. Daami joutuu kuitenkin lähteä pois. Sitten me voidaan lyödä se daamilla se ratsu. Ja tietysti periaatteessa tässä on nappula tasa, mutta tässä on valkealla tämmönen kiva vapaasotilas. Sitten sillä on kuitenkin hyökkäystäkin, voisi ehkä tuolta tulla. Ja sitten voi tonkin pelata joskus. Ja sitten lähettikin on valkealla vähän parempia. Näin niin No katsotaan nyt esimerkkiä, jos nyt vaikka pelaa kunkun tuonne H8, niin oho, kone on ihan innoissaan. Että valkea voittoasema. Aika jotenkin yllättävää. Tää ensin välillä asemat yllättää. Miksi tää on huono? Koska tulee... Tää on tätä shakkikauneutta. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Wow! Oh no! Sieltä tulee shakkimatti. Upea! Kaunis matti. Tää osoittaa näitä, mitä ongelmia tässä mustalla on. Tämän tyyppisiä ongelmia tässä on. Ja tässä on ollut tosi hyvä siitä tuolla tornilla D5. Toiseksi paras siitä on tämä, mitä tuli pelissä, eli ohesta lyönti. En passant, jos osaa jotain ulkomaan kieliä. Ja nyt tässä olisi ollut hyvä siitä tämä H6. Ja sitä ei tullut. Mun mielestä se niin kuin
asemaa huutaa, että tietenkin musta pelaisi siihen G6, mutta se onkin huono. Se on tästä samasta syystä huono. Ja nyt voitaisiin lyödä tuo D5, jos se lyödään, niin nyt tulee tämä taas kiva pikku haarukka. Ja edelleen daami uhkaa ratsuu. Ja nyt hieman yllättäen mun mielestä musta paras siitä on torni E6. Mutta sitten vaan on asemaa valkealle selvästi edullinen. Ja nyt on kivasti vielä toi ratsu pääsee tarvittaessa jopa B6 kautta kotiin. Niin ei ainakaan jää jumiin. Jos C7 kautta haluat tulla. Ja taas on ollut valkea selvästi parempi. Tääkin jäi käyttämättä. Tässä valkea hieman yllättäen epävilkamaisesti rupeaa palata tämmöistä rauhallista. Ja torni C8 lähetti D3. Tässä musta vaan nyt vaihto stone pois. Tässä on niinku tasa-asema tällä hetkellä aika kutakuinkin. Ja, mutta kuitenkin näyttää, että mustahan tässä edistyy enemmän. Nyt olisi edelleen pitänyt pelata ihan samaan vieressä. Tämä jännä, että tämä vaan toistuu. Ja nyt tässä on vaan sille ongelma, että jos tulee toi dami D8, jos tulee, niin sitten täältä voi lyödä toi pois toi lähetti ja tehdä ratsusakkia taas valkealla. Aivan murskava peli. Ja sitten tässä tulee dami F7, niin sitten me tehdään vaan tuota ratsusakkiharukkaa ja voitetaan toi torni tuolta takaisin ja valkealla edelleen selvä etu. Tämä on aika jännää, että ensin musta teki siirron F5, joka oli huono, ja nyt valkea tekee siirron F5, joka on huono. Tässä on jotain ympyrän sulkeutumista. No niin, mutta sitten siihen. Musta olisi voinut pelata ehkä vielä paremmin, eli pelata dame C5, sen idean se suojaa B4, ja sillä lailla ei tarvitse varat, se tippuu, ja tietenkin sitten vähän niin kiinnittelee tornia, ja katsotaan nyt tämmönen vaan yksi esimerkki muunnelma, jos tulee täältä, niin sitä ei kuitenkaan tarvitse varoa, koska tulee täältä tornishakki. Ja sitten me ollaan aika liemessä tämän jälkeen. Tässä käytetään kaunisti tämmöistä ylikuormitusta, että kun toi valkeen torni pitää suojata C2, niin se ei voi mennä HVT syömään. Niin sanottu ylikuormitustilanne. Me nyt uhataan tietysti musta uhkaa jo vielä tänne näin. Ja tossa kannattaa vissiin syöttää sotilas. Tai erittäin jännää tää shakkipeli parhaat siinä. Mut musta on selvä, että tässä kuitenkin. No, mutta kyllä mä ymmärrän, että Henri halusi lähteä vähän nopeammin höökimään. Mutta tää onkin vaan nyt se tasa-asema. Ja musta idea oli tää. Tää oli kyllä ihan kaunis, originelli, elegantti idea. Mutta nyt tuossa halutessa voi myös ratsulla lyödä. Siitä tulee tällainen hieman yllättävä lyönti tonne. Ja sitten ollaankin asemassa, jossa on mustan pieni etu. Tämäkin olisi ollut yksi vaihtoehto. Mutta kyllä tuo torni lyö Davis on parempi. Ja nyt lyödään tuonne B4. Nyt näyttää niinku huolestuttavalta tämä valkea peli. Mutta ei tarvitse huolestua niin paljon. Tässä on edelleen ihan hyvä siitä, että torni lyö E5. Ja hieman taas ihmetyttää, miksei näin mennyt peli. Mutta ehkä tämä nyt vaan katso vilkaa, että tätä ei voi voittaa. Ja se on totta. Tätä ei ehkä voi voittaa. Ja se on liian avonainen tuo kunkkuasema, ja tuo G3 on jotenkin tuolla vähän niin uhattuna, niin se tulee varmaan sieltä tippumaan. Tämä on aika tasasta. Mutta kyllä nyt tasapelikin on paremmin kuin häviö. Tuli ratsu D1, ja tämmöinen ei kyllä voi olla hirveän hyvä, siis nyt on peruteltu vähän liikaa. Aika usein on vaarallinen, jos ratsulla lähtee pakittelemaan ja vastustajalla on aktiivisia upseereita, niin siinä voi olla ja ongelman siemen. Ja nyt musta olisi voittanut täältä tornia kuudella. Tullaan täältä tekee alarivin mattiin melkein ainakin. Ja niin ongelma nyt on se, että jos me päästään pelaamaan tähän, niin tähän kuningassiirron jälkeen, niin toi C2 ei kukaan suojaa, koska oma kuningas blokkaa tämän tornin suojauksen. Niin taas siis siellä on melkein paras. Tässä on sitten tämmöisiä kauniita siitoja kuin lähettilyä H5, joka näyttäisi voittavan, mutta ei sitäkään tarvitse tehdä. Voi tehdä ihan brutaalisti tämän tornishakin, daamishakin, kunkku juoksee, lyödään tuolta ja näin ja näin. Ja tuolta tippuu kuin toi torni, mutta sitten taas daami lyö tot shakilla. Tässä niin kuin tavallaan taas on ollut hyvä, sitten vielä ehkä parempi toi lähettilyä H5. Niin voidaan tässä katsoa tällainen esimerkki muunnelma, että valkea vaihtaa noin daamit. Niin
tota, tippuu toi ratsusakilla. Ja sitten me syödään vaan toi torni pois. Ai että on mukavaa. No niin, mutta tuli tornin läffi, joka ei ole niin hyvä kuin toi torni A6. Ja nyt G4. G4 on useissa asemissa hyvä siirto. Tässäkin. Ja tota, näin tuli G4 ja sitten tuli torni F1. Nyt tässä on valkeilla vähän upserit vähän jumissa. Tuli lyönti ja sitten tässä olisi voinut myös palata suoraan lähti D7 ja painaa sitä, että G4 on antanut mustalle selvä edu. Mutta musta pelasi tämmöisen itse asiassa paljon tämmöisen niin kuin vaatimattomamman siirron. Eli sen ideoita on tulla tänne F3, mutta tämä ei vaan toimi. Tämä olisi ollut parempi, että lähti D7. Ja sitten tippuu toi G-sotilas tuolta kivasti, musta on selvä etu. Tässäkin monemmassa kyllä pääsee tälle diagonaalille, että sinänsä ihan hyvä. Eli tässä valkeen pitää palata torni E1 sitten ja ne vaihdetaan. Ja sitten tässä on kiva mustalla jatkaa tällaista loppupeliä. Tuo lähtisi joku, se ei ollut niin hyvä, koska nyt olisi voinut tuota pelata tuon, tulla E-linjalle ja tulla sitten E1. Ja nyt tässä muuten sama monema käytännössä kuin äsken, mutta sillä erolla, että tuota, tässä vaan sattuu olemaan yksi sotilas vähemmän tuolla mustalla. Eli tämän jälkeen niin vielä ollaan tasaisessa tilanteessa. Mä nyt Milka lähti pelaa torni F2 ja sä ajattelet, että se vaihtaa. Mutta eihän sitä pakko vaihtaa. Mm. Ja nyt me päästään nopeammin uhkailemaan noita sotilaita. Tähän oli Milka vissiin luottanut, että torni C5 on hyvä ja pystyy estämään tuon lähetin tulon, koska tuolla on toi torni suissa. Mutta tähän on todella vahva siitä torni D8. Ja nyt on valkea häviämässä. Ja nyt tulee kauniisti tuota Henri pelaa näillä torneillansa ja nyt uhkaa Alarivin Mattiin. Ja jos nyt esimerkiksi tulee B3, joka näyttää aika luonnolliselta, niin toki me voidaan varmaan, eikö emme voidakaan shakkailla, vaan meidän pitää pelata tää lähti F3 ja sitten tippuu tuo ratsu. Mutta nyt kun tuli kunkku B1, niin sitten lähti F3 voittaa laadun. Ja se nyt riittää vaan tässä pelissä sitten pidemmän päälle voittoa. Nappulat on muuten tasa, mutta mustalla on torni vastaan ratsu, ja tornihan on tunnetusti parempi nappula kuin ratsu. Ja nyt vaikka tuo B-sotilaskin tulee tuolta ehkä vaihtumaan, niin tota, tämä ei nyt vaan oikein riitä. Ja tässä olisi ehkä voinut tehdä, ei nyt varsinaisesti henkereikää, mutta sillä idealla, että me tullaan sitten brutaalisti sitten vaan syömään toi pois toi sotilas tuolta pikkuhiljalle. Ja tornin pitää koko ajan suojata tuota sotilasta. Ja sitten tietysti voidaan myös tornilla harkita tuloa myös kakkosriville. Mutta joko niin, että me tullaan kakkosriville noilla torneilla. Oho. Tai sitten me tullaan tuolla mustan tornilla tänne H-linjalle ja syödään toi sotilas. Niin jotain tällaista, niin jossain on ehkä helpommakin voiton, mutta musta päätti vaihtaa tuot yhden sotilaan. Mutta nyt kun toi B-sotilas tippuu, niin tässä nyt näennäisesti voisi ajatella, että tässä on valkeilla jotain yritystä. Ongelmana vaan se, että valkea ei ehdi, kun musta lähtee vapaasotilalla eteenpäin. Eli miksi vapaasotilat on tärkeitä? Ei sen takia, että mistään muusta syystä, kuin sen takia, että niillä on sellainen korotusmahdollisuus. Eli voi korottautua kuningattareksi, torniksi, ratsuksi tai lähetiksi. Tässä ihan hyvin musta pelasta nimenomaan torni tänne kakkosriville. Tämä näyttäisi ihmissilmään aika kivalta tämä torni F5, mutta vaikka sekin voittaa, niin se ei voita ihan niin nopeasti kuitenkaan. No, tuli torni tänne kakkosriville ja sitten alkaa tippua näitä sotilaita. Ja mustalla on monia erilaisia reittiä voittoa ja tässä oli valkea taas osoitti tämän apumattitaitoruutensa. Eli etsikää siirto, joka ei mene yhden siirron mattiin ja musta sen valkeen löyssä ja mustakin löyssä. Molemmat on siis tyytyväisiä. Joo, hieno voitto Henriltä ja hyvää semmoista aktiivista pelaamista, ei mitään perutteluja eikä mitään sellaisia. Joo, sitten Hokkanen Rönkä. Ja tästä tää on taas sarjassamme. Tai ehkä tosiaan ranskalais-suomestaruuskisa, niin sinne ei pääse sitten Erik Rönkä, eikä ehkä Jari Järvenpää. Mutta onneksi äskisossa saa pelata semmoisia avauksia kuin haluaa. Sitten lopputulokset näyttää, että onko niissä mitään järkeä. Mutta joo, tuli Karkanni. Ja nyt tuli tätä rauhallista muunnelmaa, jota me
joku toinenkin peli tässä kilpailussa oli tätä samantyyppisiä avauksia. Siinä ei tullut tätä G6 ja siinä muistaakseni kommentaattori Tapani Sama voi sanoa, että se olisi ollut jotenkin luonnollisempi. Siinä tuli vissiinkin jotain muuta. Ei vaan muista. Joo. No, peli aika tasasta. Ja tässä vissiin tuli sitten uusi siirto. Se on aikaisemmin pelattu tämmöinen aika luonnollinen. Eli ratsuttaa usein tykkää mennä tuon keskelle lautaa. Siihen sitä linnoituslait F4. Puhutaan jo tämmöisiä paljastuksia nyt tuosta. Naami on paras liikkuu. Ja sitten tälle on pelattu vissiin aikaisemmin ja sotilla saa 5 ja aika tasaisin pelejä. Valkeilla ehkä pientä orastavaa asemaetua, mutta ei mitään isoa. Valkeen päätti pistää uusiksi avausteoriat ja pisti G3. Tää on silleen vähän hassu, kun eihän täällä ole tuota lähettiin. Kun toisaalta ei mustallakaan valitus lähettiin täällä näin, niin tää nyt on niin vaarallinen, mutta ainakin originelli siitä, jos ei muuta. Saatiin laitti F4 ja sitten kunkku tulee suojaa. On tässä nyt kuninkaan ainakin alarivimatti hoidettu ja kunniakkaasti. No, tässä on erilaisia vaihtoehtoja. Ratsuhovissa oli myös ihan hyvä, mutta miksi tätä voisi tuoda tähän näin. Sitten jos sitä yrittää vaihtaa, niin sitten aika hyvä siitä. Eli tuo ratsu D2 on iso paha virhe. Että jotain tällaisia. Yleensä kannattaa muista käytännön peleissä tehdä sellaisia muunnelmia, joissa on vastustajan mahdollisuus erehtyä. Tässä mun mielestä oli ihan aito mahdollisuus erehtyä ratsujen jälkeen. Tässä pitäisi pelata sitten torni E2 sitten asemaan hyvin tasan, mutta tuo ratsu D2 jotenkin, se on vähän niin luonnollinen. Eikä tuo ratsu huono E4:ssä. Mutta musta halusi lähteä tuonne H5. Ja lähti aika hauskasti kotihuoneeseen asti, mistä alun pitäen oli lähtöisin. Ja nyt tässä on E-linjaa ja G4:kin tuli hienosti taas tässäkin pelissä. Et se on hienoa, että sitä tykätään pelata. Ja ratsu keskelle. Nyt tässä on tavallaan tehty nämä samat siirrot, saatu ratsu E5, mutta nyt tämä kunkkuasema on vähän heikentynyt ja näin. Ja nyt tuli hyvä siirto ratsu D7. Ja nyt jos me halutaan pitää se ratsu siinä, niin pitäähän me pelata F4. Ja nyt olisi ollut mahdollista pelata E6, ideana F6, ja sen jälkeen Sitten me yritetään pelata E5. Ja avata tuo keskosta ja sitten kun me saadaan tuo keskosta tästä hässättyä auki, niin sitten valkeen kuningas voi olla ongelmissa täällä G2 isommissa kuin musta. Ja kuitenkin kannattaa nyt huomata, kun valkeilla on vielä nämä upseerit alarivillä, niin nyt kannattaa, nyt on se hetki avata asemaa. Ja miksi tämä ei toimi heti tämä E6? No se ei toimi sen takia, että voidaan lyödä tuonne C6 ja tehdä tuossa tuommoinen daamishakki ja nyt taas sitä aika tasasta. Eli sen takia ensin E6 ja sitten pidän F6 E5. Tuli ratsu F8. Sekin ottaa sen muuten sen E6 pois, mutta ehkä se musta ei halunnut silloin valkeilla mahdollisuus vaihtaa, mutta ei se käy sitten haitana. Tuli se sama F6 idea. Ja nyt se sitten jätti puolitiehen tämän pelaamisen, koska se ei enää olekaan hyvä, kun valkeo on ehtinyt saada tuon asemassa kuntoon. Katsotaan, miksei tämä toimi. Se saa just tämän ratsulla lyötyä, mikä oli nyt harmittavaa mustan kannalta. Niin, on tässäkin nyt kyllä jotain peliä mustalla, mutta kuitenkin joku on sotilas vähemmän, niin sitä vähän miettii, että haluatko tällaisia mennä pelaamaan. Ja näin ja näin. Ja sitten voi olla tuo jopa tippuu. Mitäs täällä on tulossa? Just tuolla lähetti D2, miksi se on huono? Ratsu tulee tuonne E4. No tässä on jo ihan kiva korvaus tässäkin asemassa. Mut joo, ei musta lähtee tuollaiselle linjalle. Pelataan vähän rauhassa. No niin, sit peli saa tämmösen seesteisen tai tämmösen asemallisen vaiheen. Ja nyt torni on suona pelata myös C1 ihan hyvin. Voi olla, että tää E5 oli syy, miksei sitä tullut. En tiedä, mikä on syytä. Koska nyt se voi pelata, kun toi C-linjalla toi kiinnitys. Mutta daami yhden jälkeen, niin sitä aika tasaista. Tästä tulisi tämmönen jännä muudelma, joka voi itse asiassa näyttää vähän huolestuttavalta valkeelle. Mutta onneksi tässä on kuitenkin siitä G5, jonka idea on se, että me ollaan valmiita kohta, sitten jos tulee C2, niin sen voi lyödä jopa pois. Ja sitten tehdään ikuinen shakki. Tää tehdään ikuinen shakki ja se ei pääse karkuun mihinkään, kun on toi kiva G5-sotilas tuolla, niin se suojaa ton F6-ruudun, nyt päästään daamille siitä sakka. Tämä on ikuinen shakki. Taas on päästy tasan tässä muunnelmassa, tämä torni C1 muunnelmassa. Sen sijaan tuli torni E3. Ja nyt tässä on mustalla
pelasi hyvin. Todella hyvä oikea-aikainen siirto F5, ja nyt alkaa mustalla olla tässä etua. Ja nyt kun katsoo tätä asemaa, niin täällä on tämmöisiä kivoja nuolia, jotka osoittaa tätä, mitä ideoita mustalla voisi olla. Ja siis mustan idea ei ole pelata E5, mutta tarvittaessa voi lyödä ratsu pois, jos se sinne hänkee. Ja nyt olisi voinut ottaa tämän lähetin peliin ja tuoda se tätä kautta, niin itse asiassa nimenomaan tuohon D6, ei niinkään tänne muualle, mutta D6 painostaa tätä F4, niin sitten on taas yksi huolenaihe valkeille enemmän sen jälkeen. Niin sen sijaan nyt tuli vähän sitä, tämähän kyllä näyttää hyvältä asemalliselta idealta, mutta tässä kestää vähän liian kauan aikaa. Ja nyt lähetin vaan lähti pois. Ja nyt tuli sitten huonoa siirtoa. Jos mennä palata vaan daami B7 ja asema olisi ollut aika tasa. Tämä ehkä hieman yllättäen huono, koska tämä näyttää tosi hyvältä. Mutta nyt tämän jälkeen tuo E6 alkaa olla aika pahasti tuolla syötävänä. Ja nyt olisi pitänyt kuitenkin suojassa. Mutta eihän tässä suojaa. Mutta se suojaa sen kuitenkin, koska sitä ei kannata lyödä. Ja tämä on tätä sakkikauneutta ja hienoutta, että tämä näyttää niin hyvältä tämä tornilyö E6. Mustalla on kaunis siitä on ratsu C5. Ja nyt tullaan uhkaa täältä. Ja sitten on tulossa ratsu myös tänne. Niin E4 ja näin. Ja valkeen paras siitä tästä taitaa olla tuommoinen omituinen tornishakki, jonka jälkeen me sitten lyödään tuonne C5. Ja sitten saadaan blokattua tuo C-linja. Ja vaikka mustalla on etua, niin voitto on vielä vähän matkan päässä. Taas on ollut kaunis tää. Unkku F7. Suojaten E6. Mutta nyt tuli sitten tosi huono sitten torni C1. Ja hieman yllättäen se sitten häviää. Mutta vain yhdellä tavalla. Ja siis tapa on pelata torni C3. Tää tuli pelissä. Kaunista pelattu. Hyvä Petri. Voima siirto. Nyt tässä on kaksi uhkausta, tai kolmekin itse asiassa, kyllä se uhkaa torniakin tuossa. Niin ja ideana se, että sitten kun se syödään pois, mikä pitää tehdä, niin tuolta tippuu välishakilla. Tämä shakki itsessään ei ole vaarallinen, tai niin sanottu välishakki. Eli jos saa tehty shakin, niin sillä lailla voitetaan samalla nappula, ja sitten kuitenkin tippuu joku nappula myöhemmin, niin tämä on nyt tosi hyvä. Ja ei pelkästään nyt ihan tämän pelkästään E6 takia, vaan sen takia, että saadaan toi päästään tänne kuninkaan lähelle nyt hyökkäykseen. Nyt tuli tää ratsu B6. Nyt olisi voinut vaihtaa daamit ihan hyvin varmaankin. Ja on tää valkein selvä etu, kun eihän toi musta saisi lähettiin tuolta koskaan peli. Mutta todella selvä etu. Ja sit ratsu voi tuoda tuohon vaikka tuohon E5. Kyllähän se nyt pääsee peliin, jos se vaihdattaa sen, mutta sitä ei tarvi edes vaihdattaa. Sit toi lähti F8, niin voi palata ehkä lähti C5. Ja antaa sitten musta vaihtaa. Tämä on tämmöinen aika hyvä asia. Jos tämän näkee, niin sitten tässä on kiva jatkaa, koska voidaan sitten tulla kuninkaalla tänne päin daamisivustolle. Mutta valkea ei vaihtanut, toki ihan mahdollista tämäkin. Nyt olisi ehkä pitänyt olla aktivoitu lähettiin tuolta, mutta ei tullut, vaan tuli daami C6, joka ei aktivoi yhtään mitään. H6, tosi vaarallinen. No ei, ihan ok, mutta ei se vaan uhkaa mitään. Ja nyt sitten tuli vähän huonohko siitä, daami lyö tonne ja nyt daami E6 tulee sisään ja voittaa peliä. Täällä on liikaa heikkouksi täällä. Tää on heikko ja sitten on toi D5kin heikko. Ja puhutaan jostain 900 edestä. Nyt tässä tulee ihan kaunis shakkimatti. Ja lähetti E7. Kaunisti rakennettu mattikuvio. Musta paras siitä on estää se. Sitten tällaisia ei mielellään tee, jotenka musta luovutti tässä. Hieno voitto Petriltä. Petri pikkasen pelasi ehkä semmoista, että holdataan asemaa ja odotetaan vastustajan virhettä. Ja se kun tuli, niin pistettiin ja iskettiin kiinni. Hieno voitto. Hyvä. Sitten meillä on... Oi. Joku töttörö tuutti viitana. Mun peli... Ja tää! Tää onkin mielenkiintoinen. Mä puhuin, eilen hävisin jo sen Orrille tai edellisen kerroksella. Ja joo, se oli mun kauhu vastustaja, mutta Mikhail Akopov ei ole sitä. Ja hänhän siis on mua nuorempi, vielä nuorempi. Ja aikaisin
ekoi kertoi näin hänet, kun hän oli ehkä 8-vuotias tai 9, jotain sitä luokkaa nuorten varasnuoteassa, missä ja hyvin taisteli siellä ja pelasi ihan hyvin jo silloinkin. Mutta tota, me silloin nuorempana kohdattiin 80-luvulla, 90-luvulla ja tota, mä oon nyt sitten yhden kerran hävinnyt hänelle vissiinkin, muistaakseni pitkiä pelejä, ehkä joku 5-6 pelattu. Ja, tota, ja se oli tuolla Shakkinetin turnauksessa, olikaan se vuonna 2002. Terveisiä Shakkinetin turnausta järjestäjille, kiitoksia Etvasin porukalle, Henne Koskinen etenkin, niin siellä järjesti turnausta ja siellä mä onnistuin häviämään sitten Mikka Lakoppoville. Sama kisa, jossa oli semmoinen norjalainen poikakin siellä pelaamassa. Nykyään jo aika kuuluisa Suomen mestari, vaikka Suomessa oppisakin säännöt, eli Magnus Carlsen, niin siellä pelasi häntä vastaan myös. Ja Mika Akoppoville. Siellä hävisin ainoan pelin, missä tämä oli hävinnyt ja sitten mä voitin sen norjalaispojan. Mutta joo, hei, mä pelasin tämmöistä B3. Tällainen oli. Mä huomasin, että Mika Akoppov oli jossain, ehkä olympialaisista jossain muistaakseni, joutunut pelaamaan tällaista tai päässyt pelaamaan. Mä ajattelin, että hei, tämähän on kiva B3. Ei se syötä mitään. Et silleen jännä. Mutta ei se mikään hyvä ole. Mutta ei se syötä mitään. Niin tota, hän oli pelannut tällaista G6 joskus aikaisemmin ja siihen sitten oli vähän katsellut juttuja. Tähän muuten uhkaa tuota torni, jos kaikki ei huomenna. Tosi yllättävää. Ja sitten pitää laittaa ratsu väliin ja peli on tasasta. Mutta tota, ei tullut näin. Tuli heti ratsu F6. Ja nyt tässä varmaan aseman luonteeseen kuuluisi, että on tässä E5. Tämä muistuttaa C3 sisilialaista. Siinä on tämmöisiä unelmia, mutta nyt ei ole pelattu C3, vaan B3. Ja se on jännittävää. Tässä voisi tulla esimerkiksi tällaisia siirtoja. Ja peli on aika tasaista. Ja vaihdellaan vähän tonne ja ratsu tulee koukkiin tuolta jostain peliin. Ja näin. Mutta tota, tämä olisi ollut toinen peli. Mutta ratsu C3 ehkä on jotenkin se ottaa kuvioon ehkä toimii niin hyvin mukaan, koska minä kuitenkin lähetin diagonaalitiellä. Mutta ei se syötä mitään. No nyt jos varmaan pitää pelata, se lähetti B2, mutta mä innostuin tuosta ratsusiirrosta, niin pelattiin se. Ja tota, nyt tässä oli tämä siirto, minkä oikeastaan mä alun pitäen olin pelaamassa sitä ratsu D5. Sitten mä tajusin, että kun tulee näin ja näin, ja nyt mä löysin tuolla E:llä, niin kuin tietokonekin löysi, niin nyt tämä E2, mikä tämä E4 on vähän heikko, ja musta pääsee sitä helposti uhkaamaan, sitä pitää suojata, ja sitten ärsyttävintä oli tämän, että se pääsee pelaamaan F5 tässä. Ja nyt se sukka lähettiin, vaihdetaan, niin musta ei sit lyökkään lähettiin, vaan lyö tänne. Ja sit se lyö kuninkaalla. En mä ihan näkään pitkälle itse asiassa, että muuten mä oon laskenut. Mulle riitti, että mä lasken niinku tähän asti. Ja totesin, että en mä tykkää tästä. Että mä en mä halua avata sille tämmöstä puoliavonta E-linjaa. Et en mä sit pelannut ratsu D5, eli tätä mä en pelannut. No, mä pelasin ehkä. Se olisi kuitenkin ollut pienin paha, tai sitten pienin paha, jos ehkä ollut tämä lähetti D3. Tämä on vähän odonnäköinen siitä, mutta toisaalta kun me ollaan sivustettu lähetti, niin ei se ole ongelma, että se on tuossa D-sotilaan tiellä. Usein ensin avauksessa pistetään lähetti D-sotilaan tielle, koska se ei pääse liikkuu, ja sitten kun se ei pääse liikkuu, niin lähetti ei pääse liikkuu. Mutta tässä se on ihan semi-ees. Niin tota, pelasin tuossa Daamiekahan, joka ei ole kyllä hyvä. Nyt alkaa mennä peli vähän huonoa suuntaan. Ja nyt musta olisi huono pelata ihan monia hyviä jatkoja. Kyllä siitä kyllä ihan ok, mutta ei ehkä ihan paras. Olisi voinut ehkä pelata tämän D5. Ja kai me sitten vaan lyödään sinne hirveästi sitten. Ja sitten voidaan lyödä se daamilla takaisin. Eihän tässä nyt voi olla mitään etuvalkeilla tietenkään. Täällä on tämä lähettiäf yhdessä. Ja avaus on mennyt pikkasen pieleen, mutta vielä taistellaan. Mutta tuli ratsu D4. Ja tämä ei ehkä ole ihan niin hyvä siito. En mä tiedä, itse asiassa tämä voi olla ihan hyvä. Mutta joo, tässä mulla oli tämmönen hauska. Mä olin alun pitäen katsonut tämmösen daami C4 muunnelman. Et pelataan näin ja uhataan tuota C5. Ja jos musta lyö tonne, niin mä oon ihan tyytyväinen tähän. Että tässä ei mulla, niinku, mulla ei mitään ongelmia tämmösen aseman kanssa. Mutta tässä oli tää hyvä siitä ratsu G4, jonka mä näin. Ja tässä se uhkaa tonne, lyödä tonne F2. Ja tässä mulla oli tarkka muunnelma mielessä. Mä en oikein voi suojata sitä, mutta mä voin lähteä uhkaa tätä ratsua. Mä olin tällaisen muunnelman kattonut, että lyö pois ja pelaa D6. Ja nyt me ylikuormitetaan tämä daami. Se ei oikein voi suojata tätä F2 ja sen jälkeen. Niin tulee tämä ratsulle F2 ja
arvostaan selvä etu. Tämä malli ihan nähnyt. Ihan oikein laskettu. Hyvät yhden muiden mä laskin oikein tässä pelissä. Ja sit mä löin sen pois lopulta. Ja nyt tää Ratso B5 on ihan mielenkiintoinen asema. Nyt mä tietenkin uhkaan kahdella nappulaa tätä sotilasta. Ja jos se haluaa suojata, niin se pitää palata siitä E5, joka tuli pelissä. Mutta siinä taas se huono puoli, että se tietysti blokkaa, että lähetin diagonaaliin. Ja sitten mahdollistaa, että heikentää tuota ruutua tuossa D6. Ja nyt mä mietiskelin tässä, että pitäisikö sinne mennä vai ei. Vai pitäisikö pelata lähettiä A3? Tätä mä mietin paljon. Mutta tää on ollut tosi huono siirto. Ja mä näin osaltaan, miksi se on huono. Mä katsoin, että musta voi pelata vaan siihen vaikka A6. Mutta A6 ei ole kyllä edes paras, mutta se estää kyllä lyömästä tonne noin F8, koska nythän mun ei kannata lyödä. Musta lyö lähetillä ja tää ratsu on täällä jumissa. Tulee kuolemaan. Niin mutta siinä voi mun pelata vielä ratsu D6 ja peli on vielä semi-ok. Mutta onneksi tää lähettiä kolmea huono musta syystä, eli dami A5. Ja nyt tässä on tämmöistä epäkoordinaatiota taaskin, jos tulee lyönti, niin me ei lyödäkään sitä, vaan me lyödään tänne, uhataan shakkimattiin ja nyt ei mene enää kovin hyvin. Shakkimatti pitää estää ja tää ei ehkä ole ihan mitä mä avaukset oon ajatellut. Ja sitten tietysti täällä on nämä shakit ja B3 suissa ja tuo ratso, mitä sattuu, voi tulla se A6 kohta. Ja joo, A6 sen lähinnä on tulossa ehkä. Tää on aivan surkea peli. Eli lähettiä kolme olisi joka tapauksessa ollut huono. Mutta olisi kannattanut pelata tuon ratsu D6. Mä jotenkin en tykännyt siitä, kun itse asiassa mä vakattelin, että se pelaa jotain dampia kuutta, mutta siihen voi... Sitten mä voin pelata lähettiä kolme, ja se onkin vissi hyvä. Tai ainakin semi hyvä. Näin sä voi itse asiassa vähän tehdä tämmöistä vaihtarikauppaa. Vaihtaa... niin nyt mulla on toi dammi C4. Oi. Tää on hyvä. Ei tehdä vaihtari dammi. Tää torni. Missä dammi alkupäiseen ruutuun, mutta joo, tää olisi itse asiassa ollut huono. Tää dammi B6. Ja muutenkin siis Mikael osoitti pelissä, että hän on vaan parempi pelaaja, ei siinä mitään. Mutta tässä voi tehdä tällaisen ratsujen kanssa ja vaihdattaa sen pois ja sitten lyödään se ja torni ekasi varmaan. Ja sitten voidaan pelata F4 ja peli aika tasasta. Tälle ei olisi pitänyt pelata. Tämä olisi ollut ihan hyvä. Mutta nyt mä teen semmoisen tosi pahan virheen. Sitten tosi usein, tästä syntyy tämä kaksosotilas, syntyy kaksosotilas tähän näin. Ja tosi usein, niin kun on suojattu se sotilaalla, niin erilaisissa asemissa tosi usein tulee siirto, tämän tyyppinen siirto, joko C3 tai F3, riippuu kummalla puolella se kaksosotilas on, eli tämä on kaksosotilas. Ja nyt usein asemissa on sitten pakko lyödä se, mutta tässä ei todellakaan pakko lyödä. Sitä mä vähän toivoin, että jos se lyö, niin mä lyön sen sitten sotilaalla ja torni on avoimen linjalla, tai siis puoli avoimen linjalla tosi kivasti. Musta pelasi tässä hyvin ja aktiivisesti, pelasi siirron D5. Ja tässä mä vaan ajattelin, että no niin, taitaa olla peli tässä. Mutta mä jatkoin vielä peliä. Lyin tonne C-lyö D4. Nyt tässä on aika poikkeuksellinen tämmönen E ja D linjoilla kaksari. Tai E4, D4, D5, E5. Tällaista harvemmin tulee. Ja nyt olisi ollut tosi hyvä siirto tässä, että musta ei onnekseni pelannut A6. Ja nyt mulla alkuperäinen idea oli tää. Lyön tänne. Ja oho, ehkä me kuitenkaan eteenpäin mennä. Mutta tää vaan niinku on vaan mustalla ja törkeä hyvä. E5 varmaankin joo. Ja sitten mitä? E6. Paras se toi E6. No, se on ihan kaunis. Avataan toi diagonaali, ettei se päästä lähetti blokkaamaan. Mä oon siitä. Tässä on nyt ideana tietenkin, että jos tulee tämmönen lähettilyön, joka on tosi huono, niin sitten tämän jälkeen vaan musta on vaan selvä etu. Tämä on huono asema kyllä tämä alkuun jälkeen. Joo, alkaa tämä asema mennä aika huono suuntaan. Mutta tässä onnekseni vastustaja pelasi huonosti. Niin tässä olisi ollut jopa tämäkin olisi ollut ärsyttävä. Tähän mä olisin pelannut varmaan tuon E5, mutta tämäkin on mustalle ihan hieman parempi asema tämän jälkeen. Eli hieman yllättäviä kuvioita tässä on, että pelataan tälle ja annetaan tuolta nappulaa, mutta tämän jälkeen niin näkyy, miksi tämä on aika hyvä, koska tulee tämä C-linja, jota hirveä ätäkkiä täältä näin. Ja jos se ei tule sieltä, niin sitten me tullaankin tältä E-linjalta. Niin mustalla vaan kaikki toimii ja valkeilta ei ole paljon mikään. Joo,
Tässä oli ihan kaunis peli kyllä. Muutama voittomuunnelma tässä oli vähän tämmöinen selvä etu. Siis ei voittomuunnelma, vaan selvä etumuunnelma. Mä aina puhun vahingosta jostain ennen Essarosta, koska en halua sitä sanoa. Joo, niin tässä mä aloin olla jo vähän niin kuin tyytyväinen mun asemaani kyllä, että en mä ainakaan heti hävinnyt avauksessa. Että tuolla ratsulla on kiva ruutu, tää on etenkin tosi kiva tää optio, tää ratsu D6 optio. Että se on mahdollista pelata toi ratsu D6. Ja sit toi on vähän heikko tossa, sit mulla on mahdollisuus pelata ehkä F4 tai D4 ja toi lähettikään jo pöllömpi. Ja sille ei oo A-linjaa jos auki. Niin tota, tässä on näitä monia hyviä elementtejä, mä haluan olla ihan tyytyväinen. Ja no, tää oli yksi vaihtoehto tää, jos se olisi tullut, niin sit pelataan näin ja tällä lailla. Niin. Sit mulla on toi aina C3 pakitus tässä on aina kiva. Tota, nyt kun se ratsu ei ole missään muualla, ja pääsee taas C3, niin taas ollut sitten tämmöstä aika tasasta peliä. Tämmöstä olisi kyllä pitänyt ehkä, tähän olisi varmaan pitänyt mennä tuon mustan kyllä. Mun ei ole pakko pelata tuota Ely F6 tässä, vaan mulla on pelata ratsu D6, niin parempi siito kuin tuota toi. Niin. Oho, tässä on aika hauska. Jos tulee näin, niin miten tekee valkee? No, kyllä se ehkä voi lyödä, mutta voi olla jopa parempi pelata vaan lähetti C3 tässä. Niin, mielenkiintoista. Mut joo, tuli, mä peliaikana luulin, että tää oli, tota, olisi ollut hyvä tää ratsu D5, mutta siihen Mikael ihan sanoi peliaika, että ei hän nähnyt mitään ratsu D6. Eikä siinä varmaan olekaan mitään ihan ihmeitä. Tässä voi olla ongelma joskus, että tää voi olla vähän suissa ja mä pääsen lyömään ton pois. Ja pitää miettiä, mitä sen suojaa. Että periaatteessa musta ehkä haluaisi pelata jotain siirtoa F6 ja yrittää sheikata ton olemassaoloon. Mutta sitten tässä on tää ongelma, että tulee tää. Ja kun se toi on uhattuna, niin sitten jos se liikkuu, niin sitä voi tulla lähetti C4 ja sitten on jo ratsusiinto ja valkee ihan voittaa tämän. Eli tuo asemallinen F6 ei nyt toimi tässä. Tuli ratsu G4, tässä mä olin ihan tyytyväinen. Kattelin vertailin tätä D4 ja totesin, että tämä ei toimi. Joten miksi mä sen pelaisin, koska tässä on nyt tämmöiset just mitä musta haluaisi haluta. Diagonaali auki ja näin, niin tää riitti mulle. Valkee paras siinto. Daami lyö G4. Alkaa olla aika huolestuttavaa, kun paras siitä on tällainen. Mutta onhan tuolta tornisuissa, mutta kuitenkin. Niin tota, jotain tällaista. Ja oi. Pakko vaihtaa daamit tuolta seninä. Ja tota, se on vaan mustalla hyvä pelasena. Joo, mutta tuli parempi. F4, tämä näin. Ja nyt mä oletin, että se lyö ohjesta. Ja mä olisin lyönyt takas. Ratsu ehkä väistää ja sitten tulee ratsu tuo parkkeraa D6. Ja taas on kyllä siellä käytännön pelissä, että tässä on kuitenkin on valkoinen pieni etu, mutta se on vielä niin paljon upseerit jäljellä ja ei tässä kun sotilas, eikö mitään, niin sotilas vähemmän ja taas on erittäin vielä mun mielestä mahdollista pelata. Tässä on kuitenkin musta on kaikenlaista yritystä vielä. Tuli ehkä vähän huonohko siitä tässä, eli aha 6. Ja tää oli tosiaan sit semmonen, että no, tässä oli vaihtoehtoja. Tärkeimmät on mun mielestä se, että niin se ehkä toi D4 ja sit C3 ja sit D6kin yritin vähän katella. Ehkä en tehnyt tosiaan optimaalista siirtoa, mutta tää näytti niin oudot paikat ratsulle tää D4, että mä en halunnut sen takia siihen mennä. Et se vaan näyttää niin oudolta. Tuossa on ollut ehkä jopa paras siirto, vaikka se. Mä ehkä jotain kattelin jotain lähettiä fiiti tässä, että sit se voi löydä pois. Ja sitten tässä on se hieman yllättävää, että tämän jälkeen niin tulee G4. Niin sitten tietokone on sitä mieltä, että valkeilla on joku yli 3 sotilaetu. Se on vähän yllättävää. Mutta on vaan niin huono tämä koordinaatio täällä. Ja sitten täältä tulee avautuu linja ja ratsakin on jäämässä kiinni ja kaikenlaista. Musta paras siitä on näin. Ja just tuossa G5, joka ei ole paras, niin voi pelata vaan kukkuu tänne. Ja sitten D4. Ja tuo musta lähettikin on tosi hyvin blokattu, nämä molemmat on pois pelistä. 3,5 sotilaita, huhuh. Eli tätä ratsu D4 on ollut kyllä ihan hyvä. Mä ajattelin, että mä lyön nyt tuon pois tuon sotilaitosta. Tarvitsi sitäkään katella. Näin B6. Eli kyllä mä olin nähnyt kyllä onneksi, että jotain mä olisin tää nähnyt peli aikana. Eli mä olin nähnyt tän idean kyllä ja tuossa F2. Mutta nyt on pakko vaan lyödä tuo sotilas pois. Lähetti tuli F5 ja nyt tässä näyttäisi jotenkin, että tässä on nyt tulossa vaarallisia juttuja.
Näin, ja sitten ei viitti mennä oikein tuonne B1, koska sitten aletaan diagonaali ja sitten siellä on myös tuo ratsu tonne. Mutta asema on pidettävissä, sitten tulee tarkka H3, eli vahinko kiertää siitä. Ja tässä nyt on vähän huono asema. Olisi ehkä pitänyt tuolla A-tornilla kulma ehkä shakata, mutta tuli tuo F-tornin shakki. Ei näistä isoista erosta ei puhuta kuitenkaan. Ja nyt mä olin oikein tyytyväinen asemaan. Lähetti lyö E4. Sitten mä en tiedäkään lähetti syö. Mä syön toi ratsu. Ja nyt tää on tämmönen niin sanottu valkealla selvästi parempi asema. Mutta tästä täytyy myöntää. En onneksi tehnyt sitä, mutta mulla on alkuperäinen idea, että vaihdetaan daamit. Mä oon näin hyvä pelaaja. Mä oon näin hyvä pelaaja oikeesti. Mutta mä pääsin koko B2. Aika hyvä. Paljon parempi. Ja tää on kyllä itse asiassa ihan hyvä siitä, tää daami B5. Vastustaja ei tykännyt sitten pelin jälkeen, mutta on se ihan hyvä siitä. Ja tässä oli se myös semmonen mukava, että jos se nyt yrittää suojata, että lähettiin täältä. Sitten voi palata F5 ja yrittää ylikuormittaa nyt menee daamit vaihtoon ja mä vaan voitan peli. Tuli daami B8. Ja nyt tässä on niin vähän ehkä harmittaa, koska mä niin olin nähnyt näitä oikeesti. Mä kattelikin näitä F-tasia, mutta mä en sit koskaan pelannut. Tällaista vaan hyökkäystä vaan kimppuu. Niin hyvä tästä tulee. Voi valita F6 ja ajat tuon lähetin pois. Kun se lähetti on tuosta pois tuota G7, niin päästään hollille paremmin hyökkää ja näin. Mut kyllä mä ajattelin, että tääkin on ihan hyvä. Eikä tän huonoa. Mutta kuitenkin taas lähtö jonnekin höpöön. Ja nyt mun alkuperäinen idea oli pelata torni D3. Mut sitten mä tajusin, että sehän voi pelata torni C5. Mun daami on vähän tuolla jumissa ja mun täytyy sitten tässä vissiin lähteä uhrailemaan tuota laatua jo tässä vaiheessa. Ja tää oli syy, minkä takia mä en niinku tähän mennyt. Ja ihan syystäkään en mennyt. Mutta toisaalta, mun pitäisi tässä olisi pitänyt ymmärtää se, että okei, jos se tulee tornilla C5, niin se ei ole vielä uhkaus, vaan mä voin sitten tulla D3. Joten mikä estää mua pelaamista F5 voittaa peli? Ei oikeastaan mikään estä. Paitsi se, että mä en pelannut sitä. Eli tavallaan, että jos se pelaa torni C5, niin tulkoon sinne, niin mä voin tulla silloin tänne D3. Ja nythän mulla on ihan mahtava hyökkäys ja vastustaja hyökkäys ei toimi. Ja nyt tuo torni menee jopa tuon lähetin diagonaalin tielle, että se on jopa hyvä mulle, että se on siinä, kuin että jos lähetti olisi vapaalla diagonaalilla. Eli tämä F5 vaan ja hyökätään kimppuun, niin olisi pitänyt tulla tulosta. Niin tämä oli ehkä se mun pelin yksi huonoimmista yksittäisistä siirrosta, oli tämä daami D3. Mä tulin etukäteen, ei se kannata aina ennakoida kyllä ihan liikaa, vaan se liikenteessä kannattaa. Ja tämän jälkeen tietokone sanoi, että tasa-asema. Se on ehkä vähän yllättävää. Edelleenkin mulla on näitä hyökkäysideoita ja muita, mutta tää oli just se ratkaiseva virhe. Eli tää on mun peli huono siirto, ehkä tää daami D3. Ja nyt Mikael käytti tilaisuuden hyödyksi, pelas A4. Ja nyt tässä alkuperäisiä ideoita oli niinku jotain ehkä pelata E6 ja jotain tällaisia, mutta tässä on nyt vähän sitten tulee jo, tässä on jo toi lähettikin tuonne diagonaalille aika ikävästi, niin mä näitä kyllä halunnut kyllä pelailla, ja tuo voisi löydä poiskin, mutta sitten uhrataan vähän mattiin melkein, sitten uhrataan yksi laatu, ja sitten tässä on musta aika hyvä korvaus ja hyökkäys, ja asema on aika tasan, ja tässä ei kannata ehkä pelata B4. Koska tulee lähetti tänne näin. No niin, katsotaan peli jatko. Tuli B4 ja torni C4, joka ei ollut hyvä. Ei vissi ollut hyvä. Olisi mennyt tuolta ensin sakki ja sitten torni A4. Mutta tuli torni C4 ja nyt mulla olisi ollut vielä mahdollisuus tässä pelata voittoa, pelata vaan F5 ja ignorata toi, huomioida tota juttu ollenkaan, mitä se tuolla tekee. Oho, tässä on aika jännä muunnelma. Ja lähetti F3 ja sitten mennään vähän vaihtelemaan nappulaa. Ja joo, no tää oli vain yksi muunnelma, mutta joo, nyt mä pelasin taas seuraava huono. Usein on niin, että kun yksi huono siitä, niin tulee toinen huono. Mun idean tässä oli se, tietenkin lähetti uhkaa ehkä torniossa muunnelmassa. Mut ideana on tää, että mä päästäis täältä uhkaa sekä daamin vaihto, että no ehkä hokasin, mut H7 kuitenkin. Mut nyt, musta pelasi hienosti. Se teki nyt torni shakin. Mä löin sen pois lähetillä. Ja nyt tulee, mä vähän ihmettelin tätä, koska jos sä löys sen lähetillä, niin tulee daami H4 ja uhkaa edelleen täältä vaarallisia juttuja. Mä tämmösen katsoin, että tämä vaan voita, jos tulee näin. Niin
saa Daavid vaihtoa tästä. Jes, voitto kotiin. Tai ainakin etu. Dame B6. Suojasin sen. Sitten se löi. Tässä jäi tämmönen ärsyttävä lähetti B3 näkemättä. Ja nyt mä oon ehkä häviämässä. Mutta onneksi ei ihan mattia tattuu A3:sta. Niin jo, tässä olisi ehkä voinut vaan lyödä. Ja lyödä tänne. Nyt tää kunkku on kauempana kuin muissa jatkossa ehkä pelissä. Mä tämän tällaista vähän kattelin ehkä, että en mä tiedä, onko tää nyt niin kivaa pelata tällaista siitoa tai asemaa. Ja sit voi tulla tänne näin. Ja en mä oikein tykkää tämmöisestä. No, mutta taas on ollut tasan kulman koneen mukaan. Tuli Dame Shakki. Ja sitten tuli Dame Shakki. Ja sitten tuli tasapeliehdotus ja tuli Dame Shakki. Kuulemma parempi vastustaja oli sitä mieltä, että mä olisin voinut tässä yrittää laittaa tuon daamin väliin ja yrittää voittaa. Mutta niin. Niin toi torrisakki onkin muuten huono vissiin, joo. Mutta tällä lailla pelaten, niin ehkä sit se G5 ja lähetin tuon parkkeeraan ja niin on tätä nyt vaikea voittaakaan. Joo, ehkä se on aika tasan silloinkin. Mutta tasapeli siis päätti. Jos ennen peli joku olisi sanonut, että haluttu tasapeli, niin mä olisin sanonut, että haluan, mutta aina sitten jää vähän hampaa koloon, kun ei löydä ihan parhaita jatkoa. Joo, sitten mennään nyt vähän nopeammin eteenpäin, tässä on kestänyt vähän kauan. Eli oliko se nyt tää peli? Järvenpään ristoja, joo. No niin, mennään nyt. Sori vaan molemmille, että mennään vauhdilla. Tässä on ehkä vaan torisi, yksi ei tullut. Ja heitetään nappulaa. Tämä on tämmönen peli, jossa ei tule paljon mitään ihmeellistä, kummallista, eikä tule huonoita siitä hirveästi. Että niin, mennään. Tämä tuli aika nopea laulu tästä kyllä, täytyy sanoa. Tämä on tämmöistä asemallista vääntöä. Ja tässä pelataan. Mä en ihan tiedä, kummi tässä yrittää pelata voittoa. Vai ottiin kumpikaan, en mä tiedä. Niin tässä tuli tämmönen sävelasteikko. Ja nappulat vaan vaihtuu. Ja asema ei missään välissä, ei tää tasapaino ei tässä järky. Mutta silti yritetään. No tää oli ehkä kaikista iso ennätys tässä. Kuskut siitä on pelattu aika nopeeseen tyyliin. Tasapeli. Kiitos Jari ja Samu. Sen pituinen se. Se oli ennätys. Ja nyt tulee ihan mielenkiintoinen tää peli. Vielä Luukkonen ja Lindholm. Ja yllätys, ranskalaista. Ja nyt tää pitkä linna on kyllä vähän outo. Mutta hyvin tommimainen, siitähän se on. Mutta jotain tällaista on pelattu ennen ja molemminpuolisiin mahdollisuuksiin. Mutta tuli pitkä linna heti tähän ja tää on vähän vaarallista. Tässä pitäisi mun mielestä kyllä nyt vaan suojata se ja vaihdattaa vähän nappulaa ja peli on vielä suht tasan. Mutta ei toi vaan voittu lyönti olla hirveän hyvä. Mä en tiedä miksei musta nyt lyönyt sitä sotilaalla. Ja jos tulisi joku tämmönen ratsu B5, joka ehkä oli syy miksi halusi mennä lyömään, niin tää on ihan kamalaa, tää vaan häviää. Melkein ainakin. Tää on niinku paras siitä, Dame H3. Idea on se, että tullaan vaihtaa daamit. Wow. Niin, en mä tiedä. Syyttä suotta menee vaihtaa lähettiin tuohon ratsuun tolleen ja antaa valkeille vähän tempoa. Niin no, nyt tässä valkea tulee, mutta valitettavasti valkea ei missään välissä oikein tuu. Se näyttää olevan kivoja uhkauksia G-linjalta, mutta ne ei vaan oikein johda mitään. Musta on liian hyvä pito tuossa keskustassa, eli tää ei vaan nyt. Tää on musta pieni etu kyllä, joo, kaiken kaikkiaan. Tässä olisi pitänyt ehkä yrittää vielä tämmönen Dame F4. Sitten ideana pelata G4 ja tää nopeammin, eli G4, torri G3 ja silleen. Eli ja sitten ehkä tosta G4 puskeen päälle, niin olisi saanut vähän yritystä ja G5 ja silleen. Mutta paha kun pelata F4, niin se blokkaa tuon lähetin. Nyt ei lähetillä oikeastaan koskaan mitään hyökättävää hirveästi. Ja tää vaan häviää. Nyt vaan tulee ja musta jyrää päälle. Ja B3.
se on kyllä sellainen siitä, että pahaa tekee melkein katsoa. Nyt osuunnapalta ehkä Dame C5 tässä, joka olisi kanssa ollut aika lailla voittava nopeasti, mutta ei tässäkään mitään vikaa. Vähän mielipidekysymyksiä nämä on vähän se. No nyt olisi voittanut pelin aika nopeasti. Tuonne lyödään. Ja Ransu B4 vaikka niin. Eli hei. Mitäs tässä tulee? Tuohon noista tulee kun ratsu E3, joo. Joo, se siitä. Hyvää päivää. No. Kyllä tääkin voittaa. Mutta ei ihan niin nopeasti. Ja nyt tässä itse asiassa, jos olisi lyönyt tuonne D4, niin olisi ehkä kannattanut lyödä, niin vähän sitkistelee vielä, mutta sekä ei nyt kelvannut. Niin tota, A5 A4 olisi tässä voittanut kanssa. Ja tota, A5 tuli nyt sitten kuitenkin. Ja sitten toivoittaisi tosta aika kauniisti tolle ja avataan asema ja tullaan alinat sisään ja eli hei ja niin tota tällä lailla ehkä tässä niin tää vai toimi vaikka tulisi tälleenkin niin se ei vaan toimi. No ei toki ehkä parasta on lyöty, mutta sekin voittaa niin, tota, täältä tullaan kaikki tulee sisään. Eihän tässä A4 sinänsä mitään vikaa, mutta sekin voittaa. F5 hyökkäyksin lyönti ja sitten tuli tommonen asentava lähetti A6 ja vaikka ehkä olisi paras siitä niin riittävän hyvä kuitenkin, että musta lähti luovuttaa. Tuo avaus meni vähän pieleen kyllä valkeilla. Joo, no niin, sitten ollaan saatu käyty nämä pelit läpi, pahoittelut pari viimeistä, mutta alkoi mennä, mulla tulee vähän kiire, työt painaa päälle. Katsotaan tilanne 7 kierroksen jälkeen. Ja kisahan johtaa Toivo Keinänen 6 pistettä, toisena Pekka Köykkä 5 pistettä ja Samsa Nysti seuraavana 4 pisteellä. Ja tota, niin. No edelleenkin, siis tässä voisi tulla tilanne, että mitä olisi todistanut yhdessä veikkauksessa, niin olevat, ei kun. Eli voiko tuolta enää Samsa? Samsahan voi olla tuossa hyvin prussilla, joo. Kyllä ne voi olla nämä mitallistit, kyllä mitä mä ajattelin. Eli en muista enää mitä mä ajattelin. Oliko Samsa ja Toivolla ainakin jossain välissä peikkauksessa mukana, mutta anyways. Ja tota, joo. Tällaisen Henri Lahdema mainittakoon tuolla hienosti noussut kuudenneksi, että hyvin on mennyt Henrilläkin kisat. Ei tässä muuta kuin tota, että moikka moi!